Tässä on maha, joka on pinteessä. Sitä närästää ja sillä on ruoansulatusvaivoja, jotka useimmiten johtuvat liiallisista hapoista. Maha taitaa tarvita Renniätä. Rennie auttaa nopeasti ja muuttaa liialliset hapot vedeksi sekä luonnollisiksi aineiksi. Nyt maha on tyytyväinen. Nopea Rennie. 3 eri makua. Apteekista. Red Bull antaa siivet. Tämä on DNA Challenge. Haasteemme oli selvittää, voiko yhtä aikaa saada pienet puhelinlaskut ja vielä aivan järjettömästi puhetta joka kuukausi vuodeksi eteenpäin. Totesimme, että kyllä voi, mutta vaihdus pitää kiirettä. Tarjous on voimassa enää hetken. DNA, molempi parempi.